Hyvät kansalaiset, uuden vuoden puheeni vuonna 2015 / 5775. Olemme globaalisesti, eskatologisestikin, maailman ruhtinaan vallan loppunäytöksissä parhaillaan, Suomessakin. Ordo ad chaos, NVO, on toteutumassa silmiemme edessä monin globaalisin agendoin. Kansalaiset ovat valinnan edessä, turvautuvatko liberaalihumanismiin, eli ihmisviisauteen, niin sanottuun kreikkalaisuuteen, vaiko luotammeko ja uskomme Telluksenkin luoneen Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumalan, lihaksi tulleen Jeshuan Kristuksen nasaretilaisen antamiin säädöksiin, joihin aina moraalisesti oikein toimivat maat ovat esivallassaan nojautuneet lyhyemmän tai pitemmän aikajakson. Historia todistaa sen, että aina kun esivalta, esimerkiksi nykyisen kaltainen eduskuntamme, valtioneuvosto, korkein oikeus, korkein hallinto-oikeus, aluehallintovirastot, diplomaattiset edustot ulkomailla ja valtion korkeakoulut ja hengellinen johto, etc., on aidoista edellä mainituista arvoista lipsunut, on kaos alkanut ja lisääntyneen synnin seurauksena on aina ollut katastrofi. Muun muassa ihmisen itse keksimien uskontojen vapaus, plutoniumtaloudella luontomme raiskaaminen, muun muassa kirkon homouden ja lesbouden väärä suvaitseminen, eliitin rahan ja vallanhimo vähäosaisten kustannuksella ja niin edelleen. Siis itse valitseman humanismin takia Jumalan säädöksiin kunnioittamisen sijaan. Elämme uuden liiton aikaa onneksi, ja kansalla on vielä mahdollisuus evankeliumiin tutustua ja välttää saatanallisen liberaalihumanismin seuraukset. Tässä kohtaa on hyvä tutustua esimerkiksi Johanneksen evankeliumiin, 3. lukuun, jakeisiin 16-21. Vaikka Suomen kansa onkin jakautumassa monella sektorilla globaalisen eliitin moniin valheagendoihin, joiden tarkoituksena nimenomaan on alasajaa kaikki aidot kristilliset arvot ja tuhota ne. Sinänsä se ei ole mitenkään ihme Suomessakaan, jossa kymmeniä tuhansia ihmisiä eliitissä on sijoittuneet asemiin näitä edellä mainittuja agendoja toteuttamaan, osa tietämättään ihan alemmilla lousiasteilla hetken aikaa ja sitten tietäen ajan ja pahan tiedon lisääntyessä, varsinkin sitten ihan ylimmillä asteilla, joissa paljastetaan lopullisesti salaisuus, että heidän valonsa on itse paholainen Lucifer. Tämä selittää sen, että Suomen eliittikin on jo hyvin korruptoitunutta, moraalitonta, okkultistinoitua, ahneita, vallan ja rahan himoisia. Kaikki tämä eliitin rikkaus revitään lammaskansan selkänahasta. Köyhät kyykkyyn mentaliteetillä. Humanismissaan selittävät, jokainen on oman onnensa seppä tai se on opinvalintakysymys, etc. Kaikki tämä tai muu sellainen eliitin omatunnon kolkuttelun hiljentämiseksi.
Nyt Suomessa toteutuu parhaillaan Elitin sensuroimien virsien 440 ja 441 mukaisesti kaikilla sektoreilla. Olen todella huolestunut Suomen lapsista, mitä heistä tulee tässä vapaamielisessä maassamme, jossa ei ole juuri mitään rajoja enää, vain silmän lumeeksi jotain pientä. Esivallastamme valuu moraalittomuutta, liberaalihumanismia aikuisiin, lasten vanhempiin ja sieltä sitten lapsiimme. Rukoilen päättäjiemme puolesta, että nöyrtyisivät ajoissa Jumalan edessä, kuten Niiniven kaupunkikin teki. Rukoilen Suomeen myös taivaallista voimaa, että sinun omasi täällä jaksaisivat työtänsä tehdä. Vaikka perkele kirjaimellisesti käy jo ympäri, kenet saisi niellä tai vähintään liberaalisoitua. Näen, koen, uskon, että Suomella on suuri tehtävä vielä. Mitä tulee aidon totuuden, moraalin ja oikeudenmukaisuuden esille tuontiin ja käyttöönottoon, ennalleen asettamiseen hyvin piankin. Suomen vaakunasta näkee paljon, muun muassa totuuden esille tuonnin evankeliumineineen ja käyrän sapelin tallominen, islamin kuu epäjumalan ja muidenkin epäjumalien valheiden esille tuonti ja paljastaminen. Sanotaan viimeisten tutkimusten mukaan sellaistakin, että Suomen kansa olisi vaeltanut tänne historian saatossa jopa Israelista asti. Enkä sitäkään enää ihmettelisi. On Suomikin niin erikoisesti selvinnyt monista asioista ja sodista. Jos Suomen esivalta, ja nyt sanon tämän presidentillemme Sauli Niinistöllekin, nöyrimmin, mutta selkäsuorana. Jos maamme esivalta ottaa roomalaiskirjeen luvut 9, 10, 11 ja ensimmäisen Mooseksen 12 luku jakeet 1-3 tosissaan ja ymmärtäisi sen vielä oikein, niin maamme toipuu yllättävän, hämmästyttävän nopeasti kaikesta pahasta, jota pahaa vihtahousu on 20-30 vuoden aikana aikaan saanut. Sekä saisimme vielä paljon hyvää, paljon päälle. Illuminaattien omistuksessa globaalisesti pääosin olevan median tarkoituksena on eksyttää ihmiset valheeseen, ja vastapuolen tarkoituksena on yksin ja pääomaan tuhota aidot juutalaiset ja aidot kristityt. Vähän muitakin, kuulemma 600-700 miljoonaa olisi Tellukselle hyvä asukasmäärä. Loput ylensyöjät tuhottakoon. Jotta siis sanan profeettain ennustukset eivät voisi toteutua ja Lucifer voittaisi. Mutta Lucifer on hävinnyt jo Golgatalla. Eliitin ylemmillä illuminaattiasteilla, saatanallisissa riiteissään ja valoissaan uskovat jopa siis päinvastaisesti, ovat totaalisesti eksytetyt ja eksyttävät lisää. Luen tästä pienen pätkän. Kyllä, Lucifer on Jumala. Ja ikävä kyllä, Anondai on myös Jumala. Lucifer, valon Jumala ja hyvän Jumala taistelee ihmisyyden puolesta Anonaita, pimeyden ja pahuuden Jumalaa vastaan. Elikkä toisin sanoen,
globaalissa illuminaatissa ylimmillä asteilla opetetaan, että kristittyjen ja juutalaisten Jumala on se paholainen. Ja että itse Lucifer olisikin se hyvä Jumala. Siis siellä on kaikki käännetty ylösalaisin, totuus valheeksi ja valhetotuudeksi. Ja näissä loossi-istunnoissa Suomessakin on kymmeniä tuhansia ihmisiä. Vielä lopuksi toteamus. Kun maan tai valtion syntivelka ja moraalittomuus alkaa painamaan todella paljon, on irstas seksikäyttäytyminen tullut aina yhteiskunnassa esille. Elikkä yksin eerosrakkauden saatanallinen ylistys pride-ylpeydessään ja himoissaan alkaa. Jumalallinen aito agape-rakkaus syrjäytetään liberaalissa ihmisviisaudessa, kreikkalaisuudessa. Ja tämän historia todistaa, ja sanktiot ovat olleet aina kovat. Esim. Sodoma ja Gomorra, Noan arkki, Rooma ja niin edelleen. Jokainen suomalainen voi todeta omasta raamatustaan näitä asioita. Esimerkiksi roomalaiskirje, ensimmäinen luku, jakeet 16-32. Jokainen voi sieltä nähdä, mitä Jumala asiasta sanoo. Jumala armahda Suomea, vaikka osa tarkalleen jopa tietävät, mitä tekevät. Perinnöksi teidän Olli Hakala, arvokonservatiivi, itse oppinut työhyvinvointi ja moraalikoordinaattori. Vinnovasta oikeudettomat potkut saaneena 5/2014 esitäyttymyksenä. Ja 20 kappaletta lisää sai 11/2014. Sillä kai pehmeitä touhuu. Deus Protector Noster, Porin harvinaisen vaakunan tekstin mukaisesti. Kriittisen tutkivaa journalismia vuosina 2001-2014. Toivon teille kaikille suomalaisille oikein hyvää vuotta 2015. Ja toivon, ettei liberaali humanistisuus tuhoa maatamme. Kiitoksia, että jaksoit katsoa tämän, ja hyvää jatkoa. Se on moi.